niin kuin rockiengi tietää, niin mä oon Ertsy bändistä nimeltä Chrome Thunder. Ja nyt mä voisin ilmoittaa teille, että meidän bändi tekee nyt 35-vuotis juhlakiertueen. Ja me halutaan tulla meidän faneja lähelle. Ja me mennään sen takia nyt tällaiselle vähän pienimuotoisemmalle kiertueelle. Heitetään keikkaa tuolla pienemmillä klubiskeneillä ja baareissa Suomessa. Ja joissakin vedetään karaoke kanssa. Ja sitten meiltä ilmestyy myös, että meidän tämä juhlalevy, tämä on nyt niin kuin meidän 18 levy. Ja tämä on kokoelmalevy ja tähän ei ole tehty mitään uusia biisejä, koska meidän biisit nyt vaan niinku, on sen verran niinku hyvin vanhat, että koettiin, että ei tarvitse tehdä uusia. Ja sitten toisaalta ajateltiin sitä kanssa, että kyllähän niinku meidän musa kuuluu myös nuoremmalle rockjengille, että sen takia halutaan, että ihmiset kuulee ja myös nuoremmat nämä meidän vanhat biisit. Ja toisaalta se on vähän tämä, että meidän musa ei niinku kaikille aukea, että se on sen verran niinku sellaista kuitenkin niinku rockiskene crossoveri, että ei niinku joka jamppa siitä niinku dikkaa. Mutta yksi sellainen pikku hauska anekdootti, minkä mä voisin kertoa tästä vuosien takaa, että kun jokainen tietää tämän tilu riffin, niin että kyllä se on niin kuin meidän bändin alun perin keksimä, että vaikka sanoisi kuka mitä ja sitten että kun jengi lähti niin kuin ulkomaille, niin kyllähän se meidän ansio on, että me oltiin ne ekat, jotka sen sanoi ääneen, että me halutaan lähteä ja nämä muut sitten meni perässä ja sitten teki sen, mitä me oltiin niin kuin aiottu. Mutta hei, rock on ja nähdään kiertueella.